Moikka taas. Jatketaan lisää tän Dead Spacein parissa. Pitäis mennä jonne Tram Stationille. Tänne takaisin päin. Ollaan nyt aika monta osia aloitettu just tossa kyseisessä huoneessa. Tuolla oli paljon backtrackkää. Fuck! Toi on se hurja tyyppi se, mitä ei voi tappua. Ova ovi. Ei! Ähä, no ei sinne. Yksi kaveri ehti tulla. Tää on hyvä ase, jos joku tulee niinku päin pläsiä. The system's bugged out again. I'm getting those camera glitches. The ones that look like my brother. Waving at me. At least the beacon's away. I'm aligning the... Wait. Array receiver not responding. Oh shit. The comms array. We never fixed it. Guess it wasn't a broken encoder. Then let's hope that 48 hours estimate was wrong too. No comms, no rescue. Take the tram to the bridge. I'll hack open the door to communications. You see what's happening with the array. And don't worry about Nicole. Like Hammond said, she'll do the smart thing. Tuntuu, että tossa Nicolissa on jotain mätää. Varmaan kun pelaatte sitä alkuperäistä Dead Spacea, musta siinä oli, silloin siinä oli jotain mätää. En tiedä, onko keissi tässä. Se olisi yllättävää, jos se olisikin ihan legit. Ei! Mitä vittu on? Villa tää sitten. Mä en edes anna mitään kovaa. Give me my stuff. Saanko tän? Nice. Level 3. Onks täällä mitään? Tuolla on benchi, mutta ei taida olla nodeja. No ei oo node. Tuolla oli se sivussa se, mihin tarvii sen master. Muistan, kun siirreltiin noita. Meillä on vasta kolmas leveli. Joudutaan varmaan palaamaan jossain vaiheessa. Niin. Push chapter. Search and rescue. Pitkä matka. No bye. Juoda vähän vettä tässä. Tapahtuu. Luukku aukes. Jotain äänikin kuuluu. Oh. Tää jollain alkaa olla pelottava. Oh, se lähti liikkeelle sit kuitenkin. Mä ajattelin, että joudutaanko me mennä tonne ulos tai jotain. Tuleeks joku sieltä? Joo, ehkä tätä... Pulsrifle voisi käyttää. Now arriving at the bridge. Me ollaan ilmeisesti oikein. We did it! Hep! Isaac! A ship just shocked in. The USM Valor. They must have heard our SOS. That fast? What's a military ship doing way out here? Out on patrol? Whatever, right now I take a rescue from a fucking magpie. Head okay. For communications. Once we fix the comms array, we can get all the answers we need. Niin, kun pelastusalus tulee. Se oli saanut meidän hätäkutsun. Ilmeisesti jotain sotilaallista. Niille käy varmaan kyllä aika huonosti. Aa joo.
Mulla on tulossa nyt, sori, tuli ehkä vähän lyhyt jakso, mulla on tulossa puhelu tässä just, niin mä lopettelen tähän, niin ei mitään, tehdä tällainen mini-jakso. Jatketaan tästä seuraavan kerran. Heippa!